Joo. 2. syyskuuta täältä puun alapuolelta vasten taivasta niin näkyy varmaan, että sato on ja maassakin on niitä jonkin verran. Tästä on saanut muutamana iltana kerätä enemmän kuin kouralliset. Kyllä tätä tässä on. Toissa puussa samanlailla. Keräillään aina mitä yllätillään. Pihapuutarhatöissä apunanne riittoisan sadon suhteen. Puutarhuri Tampere käytettävissä myös sadonkorjuuseen kautta tällaisten istutusten tekemiseen rinnepaikoihin, tasamaalle, kohopenkkeihin ja niin poispäin. Mutta nyt katson taivaan sineen Katri Helanan tyyliin ja alan keräilemään näitä näihin laatikoihin. Jatketaan hommia. Talonmiespalvelut gmail.com tilattavissa sähköpostilla.